Kuukkeli on Metsälapin lintu, vaikka sitä tavataan etelämpänäkin laajoilla vanhojen metsien alueilla. Se on utelias ja älykäs varislintu, joka seurailee metsässä liikkuvia, hypellen oksien kätköistä kurkistelemaan. Kuukkeli on hienosti sopeutunut kylmään, arktiseen ilmastoon. Sen tulenvärinen höyhenpuku on todettu parhaiten kylmää kestäväksi. Varislinnuksi se on pieni, vain vähän suurempia rastaita kookkaan. Metsäiset, tunturien väliset alueet jakaantuvat kuukkeliparien reviireiksi. Kuukkelit ovat erittäin paikkauskkaita.